00 on turkulainen muotoilun, sisustussuunnittelun ja puusepän taitojen taitava osaaja. Tarjoamme asiakkaillemme modernia ja kaunista kalustevalikoimaa kotimaisen sisustuksen todellisina käsityöammattilaisina. Erikoisosaamisemme liittyy massiivipuutuotteisiin ja kalusteisiin, jotka edustavat laadukasta puupintaa kauneimmillaan. Saat suoraan verstaaltamme pöydät, tuolit, valaisimet, hyllyt ja paljon muuta. Tarjoamme vankkaa laatua kotiin kuljetettuna aina huolellisesti ja ammattitaitoisesti valmistettuna. Lisäksi tarjoamme asiakkaan tarpeisiin räätälöityjä sisustuspalveluja sekä annamme hyviä neuvoja kalusteistasi huolehtimiseen. Tuotteemme kestävät aikaa. 00 muotoilee yksilöllistä tyyliä, kauneutta ja kestävyyttä. Ota yhteyttä.